No niin, hyvää iltaa tältä talvisesta Peräjärveltä taas. Nyt tänne on paljon hommia. Vieläkin aika hiasepia, se on hyvä, että sitä ei ole viety taas sinne niin konttorin pihalle. Sitä on tosi hyvä, mutta joo. Tänne on luvassa, aina tällaisia saa kokkia, voi perkele. Tänne on luvassa aika paljon niin hommia siis, niin kuin sanottu. Nyt ihan alkuun vielä mä sukerit tänne. Eli tänään viihän ainakin kiljua. Se on niinku melkein pakko viiä. Ja sitten viime päivityksessä ollaan missattu joku lato tai semmonen on tullut sen puukolle. Se nähdään se matkalla sitten, eli uutuushomma. Ja näin. Sitten jos jää aikaa, niin siinä on kyllä... Mutta vaan, että mä auton kanssa olis laahannut perässä. Ollaan ja nyt on niinku oltu laiskoja. Pitäis saa pari ottaa osakin tuohon kiinni. Vaikka nyt hiasen saatiinkin se tavoite. Ja sitten nyt tässä alussa on monitestaus, eli kohta näette mitä mä tässä laittoin. Ihan niinku läpän laitoin tämmösen tavallaan sisustuselementin ja hifi-systeemiin. Kahtokiapa tänne. Tadaa! Näettekö mitä eroa siinä? Siinä on kunnon hifi-systeemit. Niinku 90-luvun malliin. Nyt pitäisi niinku kuulua paremmin telkkaista, katsotaan kuuluuko. Mä en kyllä ainakaan nyt ala kuhomaan mitään eroa tässä. Ihan vaan niinku tämmönen ihan niinku läppäasennus, ei niillä mitään niinku tee. Tää näyttää paljon tii kotiin vähän erilaisille. En mä niinku kuule oikeesti mitään eroa näistä. Kyllä mitään johtojakkaan näy. Jaa, onpa jännä, että niinku... No hei, ei se meiltä oo pois. Tekijältähän se on pois eikä meiltä. Painu helvettiin. Vai onko sittenkään? No, nyt lähdetään liikkeelle. Nyt piti ottaa tämä kiljupönttö mukaan, koska tuolla hiasessa on sitten puolet niistä mehuista, mitkä on juomatta kokonaan. Ja sitten piti muuten ottaa kyytiinkin ne killut täältä. Mä muuten nämä. Muutenhan turhaisessa, ellei mä myy kiljua sitten perhana. Tai niinku otan noita pulutettuja mukkoa. Ja kun tuon sakko niin maksetaan, niin kaikki rat menee tyyliin killusta niin sakkojen maksuun. Perhanaa. Mutta eipä se oikeastaan mitään voi niin rahaa tiedetä, kun ei meillä ole niinku... Esim. Ei ole niin paskarekka, meillä voisi hinata tällä tuo auto ja tästä tämmöstä. Pelikonnin ja varastus meni ihan reisille silloin. Ekan jakso aikana, niin... Ei ole mitään alkukassaa tähän saatu. Puita en lähde viemään. Se on ihan no-no, se on ihan... Se keikka on ihan perseistä kyllä. Että mä käytän niinku ite niinku puoli tuntia, mä hakkaan puita, niin en varmasti käytä. Niinku mieluummin leikin vaikka köyhää sen ajaa. Okei, sitten katsotaanpa tuo... Missä on tuo meidän jää tuo juttu? Hetkinen! Missäpä on nyt tuo ikkunan pyyhin tuo homma? Jaa. Joko se tippuu matkalle, että tässä on hävinnyt se komori täältä. Mä en nyt en tiedä kumpaan, mutta mä epäilen tässä. Toki tätä kahtoo, onko se modi päällä? Eiköhän mä, ei se ole erillinen modi, en voi kahtoa. Jaahas. Tämä on nyt vähän niinku nihkeä homma, koska... Tuo aika niinku hyvä, että on tuo jää niinku... Raippa tuossa tuo skrapaa, mutta ei sitä oo täällä. Mutta mä otin sen matkan viimeksi, kun lähettiin. Mä patsin käydä teleportilla kylällä kahtomassa, onko se sinne tippunut. Tällä saattaa vettä, saatana, no niin. En tiedä, miksi tällä saattaa vettä, mutta joo. Katsotaan, miten kirkas tuokin. Tällä taas on nollakeli tällä kylällä. Ei se tässä maassakaan sitä näy. Mihinkään ei tippunut, onko sitä kato tässä... Mä mummon pihaama, missä oltiin myös parkissa. Eipä oo. Hienoo. No kato tohon vaikka, päivä, mitä mies? Sydän kohtauksen saa ja... Ei saa tehdä töitä, joo. En mitään heinäpaalia, en tuo moroa. Tuo on se pelin paskin keikka. Noniin. Nyt lähetään äkkiä.
Jää siellä ikkuna, ei mulla oli kaikista muuta vaihtoehtoa. Mä en tiedä miten mä saan sen takas se lastan tuohon. Yksi vaihtoehto on, että mä niinku moni resettaan, mutta nyt en rupea sitä resettaamaan. Mä oon vähän niinku harmi tässä monissa just tuo... Aikaisemmiksi oli tippunut satsumaan niinku pohjan läpi. Just visi tuo ite, mikä niinku tippuu kaikkien läpi ja häviää. Joo. Nyt tässä meikäläinen polttaa röökin ja tälläkin saattaa sitten vettä, just. Niin tässä ajellaan niinku, tai ajellen ihan rauhassa sinne perille. Palataan sitä astia siinä puukon pihalla, jos joku sato, niin katsotaan sitten. Millekä se ei näyttä, mutta kyllä sehän hyvin näkee nyt tekkiä, ainakin riittävästi. Joo. Joo, nyt nähdään sitten, onko meitä huijattu. Onko ollut kommentissa paskapuhetta vai ei? Joku pitäisi olla puuvaja tässä puukon pihalla. Hetkinen. On siellä, okei. Ei se ollut kusetusta. Kiitoksia vaan kommentista. Täällä on näköjään puukokin ottamassa. Moro. No moro. Täällä on niinku autotalli tavallaan, tai tämmönen niinku... Tämäkö nyt on niinku pelin niin omaa? Vai? Vissiinkin. Ainakin kommenttien perusteella. Tuo voi jotenkin näyttää, että olisi niinku modi, mutta... Tuolta mä sitten niinku... Kasino siitä tehty modelista tehty varmaan. Ihan ok. Ei tuot niinku mitenkään minun elämään muuta, mutta... Lisää paskaa mappia, mikä siinä? Mä saan tuommoille rahaa, mutta viinapullo näyttää ajattua. Ei mulla ole nyt puita, sori. Meni tuossa sahasta, meni terää poikki ja... Kirvestä lenti se teräosa tuonne metikkeen. Ei voi tehdä mitään nyt. Joo, ei voi tehdä nyt mitään. Livaloinen. Tuossa kun viittaa tuon livan, niin loinen. Loinen assuu tuolla. Nyt sitten toisen loisen luokse. Oho! Tää kai tuli sitten ilta suoraan. Tuo vähän auto se hyppäsikö tuolle. Ja meillä on edellisen kello hakematta, kun se viimeksi se... Meidän piti pari jaksoa sitten hakkeen, niin kuin muistatte, mutta kun se jää oli paskana, niin se ei ollut jäätä ollenkaan siis, niin... Se jäi niinku tavallaan välistä koko homma sitten. Mä haluun huijaamalla hakkea sitä. Kukaan saa niinku valot. Eikö tuosta ne saa, oho. Okei, auto löytyy. On se täällä. Kyllä, hyvä. Nyt ihan testattakaan yhdellä, että onko vaan niinku hyvä kiilu, että mä rupeen tuossa turhaan sitten pullottamaan. Eikö se on mehua? Oho, sori. Ups. No niin, maistahan nyt. Kyllä, maista. Eikö sä et ruppaa jo pullottamaan niinku uutta jo sulle? Niin kaikki nyt tänne vaan hillut tänne maahan. Mitä vittu? No niin. Eli eikö se oo hiivaa ollenkaan vai? Ei vittu. Mä ihmettelin niinku, muistatko se kun tämä kilo oli valmista? Mä ihmettelin miten se on niin nopeasti valmista. Onko se nyt silläkään, että mä heittänyt hiiva ohi sitten, kun mä oon laittanut? Se ei oo mennyt hiiva ollenkaan tänne pönttöön. Tämä on niinku vettä ja sokeria vaan. Tämä niinku ei oo käynyt yhtä, kun täällä on hiivaa. Eli ei tule kauppoja sitten. Tää nyt ite maistaa tästä yksi. Onko se niinku potku? Ei vittu. Vesi sokeria myön jokeelle sitten. Nyt oikeesti pitää pahoitella. Nyt kauheesti anteeksi. Nyt on käynyt semmonen homma, että hiiva on unohtunut konnaan. Tai mä laitoin sen, mutta se on mennyt ohi pöntöstä. Ei saatana, mutta oliko se, että mä tyhjät pullot saan takaisin, kun mä juon tuon paskan juon pois. Hirmu, kun sieltä kyllä tulee ainakin tää juo. Kahtokaa, kun tuo palkki nousee 1100. Hiljaa, akkasä, saatana nytteen. Yhdessä hakkakihut on hyvin helvetti mitään litkua, no niin. Mitä tästä opimme? Katsot se niin menee se kokonaan se hiiva sinne.
Mä muistan, kun mä laitoin 6 sokeria. Mä väittelin, että oli yksi se 5 vai 6, kun mä ite enää muistanut. Se mistä on se 6 justiinsa. Ja sitten se oli semmonen homma, että niinku... Just se tärkein unohtu sieltä. Tavallaan kyllä aikaa niin hyvin antaa, tai näettekö, että katsokaa tätä kusipalkkia. Huomaa, että sokeria vähän tässä. Nousee palkki ihan tuonne kattoon asti. Joo, mä ihmettelinkin, miten se on niinku killuslo valmista, kun mä katsoin, eka kerran katsoin sitä pöyttöä, että miten se on valmista. Ja riittääkö se oli niinku vuorokauden vaan siinä, mä en sekään nyt ollenkaan sitten, että ei tietenkään, voi vitsi. Nyt mä voin, että sä matkalla voi antaa hörppiä pois. No rimmat pahoittelut vaan sulle. Et sä muuta sanoa, että... Näin. Jos sinä se loppuu, niin saat se... Toinen eläkö tuuva, niin saat se ilmaiseksi puoli, jos haluat. Niin hitto, kun ärsyttää tommosen juopolle nöyristellä, mutta ei sinä mitään. Pakko se myöntää omat virheensä. Joo, palataan viikon kuluttua, kun kilu valmista taas. Että semmonen reissu sitten. Haluttiin saa se 1,5 keilaa rahaa, jolloin olisi katettu kaikki sakot ja sen ylimmäistä rahaa vähän tuonne säästöön, mutta ei. Nyt pitää sakot sitten maksaa tuosta 2 000 satsistaa. Ja luottaa kiljuhommat sitten uudestaan kotona, kun päästään sinne. Ei näköjään sitten limppariin myyminen auttanut. Tehtiin vähän yksä limpparia. Jotain niinku spriteihan tuo oli sitten. Mountain Devi ja sokerivettä tyyliin. Kyllä teki hyvää makuusia on, mutta niin. Ei kai siinä auta. Nähdään kotona taas sitten. Häntä koipia vielä takaisin tänne. Joo, saavuttaan kotiin. Sitten tuossa muistin sen verran, että rahatilanne on edelleen vielä huolimpi pitää atelttiin, koska meillä on Teemolle velkaa. Tai unohdettiin viimeksi, että tähän letettiin maksamatta ne kiisselit sille. Eli dieselit sitten tuo, millä kohta tulee sähkö ja puhelinlasku meille maksettavaksi. Eli meillä on kohta tili tyhjä, saatana. Voitteko uskoa? No ette varmaan usko, mutta kohta näette sitten. Tässä otetaan tätä vähän näitä hommia tästä eteenpäin. Jumalta, kaikkea mitä nyt saadaan. Sulla matkalla oli vaikea hörppiä, mä saan pari juotua vaan. Nämä on jätänyt autoa, ei kannata oikeasti mihinkään siirtää tästä. Tämäkin mehu niinku tiivisten, niin eihän tuota niin kusinoista tulla yhtään. Sitten tuo kiljuvesi, niin... Tää vesisokeri niin kauheasti nousee palkki, 1100. Se oli vissiin sitten... Viimeinen, kun se oli mukaan. Joo, se oli viimeinen hyvä. Sitten... Eikö vaan tekemään uutta kiljua häntä koipien välissä. Näin sitä oppii, tekemään näin sitä oppii. Tehtiin virhe nyt sitten, nyt pitää olla toistamatta sitä virhettä, niin kaikki on hyvin. Jos tulee uusi virhe, niin sitten tehdään tässä uudestaan yrittää oppia taas. Se meni tippa tai 2 6 voi vitsi. No se on semmoinen niinku joulunen mausti, niin kuin jouluaikaa, niin kaikki laittaa just niinku kaikkea neilikkaa, mitä kaikkea kaneliaa, kaikkea joulumausteita, niin meillä on tämmöinen oma alopitolla nyt, joulukiljua. Unpaid fines. Nyt ne on sitten Pied Fights. Pied Fines on nyt maksettu. Mennään äkkiä nukkumaan, koska täällä on ilta jo. Saanko aamu? Eikö Jokke soittaa, onko 2 aikaa? Nyt en lähde viemään sitä. Mä nyt voisin kuskata, mutta... En lähde kuskaamaan. Joo, se on Jokke. Joo, en tule nyt, sori. Ja se oli kiinni, joo. Niin hyvin voisin nyt kuskata, kun meillä on tuossa auto, mutta en nyt lähde tänään kuskaamaan. Joo, täällä on nyt homma valmista. Vesi on vähän sakeita, mutta se on vaan kalkkia niin paljon, ei se haittaa. Nyt sitten tarkkana. Eli 6 kiloa on sokeria. 3. Tässä laittaa on kaikki, mitä tarvittaa. Nyt se hiiva tänne perälle sitten. Noin, se vaan niin tulee heittää, se voi mennä esimerkiksi niin kuin niin tuolla läpi voi mennä, mutta nyt en mä nyt näyttää hyvälle. Sitten odotellaan, mennään vaikka saman TV-tä hetkeksi, kun nähdään sitten tuossa, tuleeko kohta tuosta tuo kuplimisen ääni. Jos ei nyt tanskaakaan, niin mä en sitten, mikä, sitten en tiedä, onko se mikä ongelma. Hei, nyt kuuluu.
Nyt kuuluu paremmalle tämä. Ja selvästi nyt on niinku vähän eri äänimaailma tossa. Niin moniko toimii vaan tässä yö-TV:ssä vai? Aika läppä. Hyvin se kyllä nyt kierrittää tossa. Miks tämä ei kupli vieläkään? Niin mitä helvettiä nytte? Mutta eikö tässäkin on 5 osaa vettä? Nyt kupli, okei, ei mitään, ei haittaa, se oli siinä. Se 30 litraa, kun se oli. Joo. Kyllä. Eli 5 litraa niinku kilo sokeria. 6 kertaa 5 on 30, niin sit se on niinku 6. 30 litraa tulee 6 pakettia sokeria ja paketti hiivaa. Se ei kannattaa olla vielä sokerit tuohon ekaan. Mä oon laittanut veden ekaan. Kansi kiinni. Suomalainen sokeri, okei. Me Suomen lippu tuolla laitettu aika läppä. Sitten nukkumaan, taas tämä jakso alkaa olla tässä paketissa jo kohta. Vielä pitää laittaa autoon pari niinku juttua kiinni, jotta laitetaan kasataan vähän autoa. Hyvä kasataan tähän loppuun tai alkuun aina tää. Vaikka nyt tää moottorihomma jatketa, kun tähän nyt ollaan aloitettu, niin voidaan vaikka laittaa tuo... Laitetaan vaikka männät kiinni. Se on helppo, nopee. Homma pari minuuttia. Niin, onko sitten helppo, kun ei mene ollenkaan tuonne kiinni. Noin. Ykkönen on sille sitten tämä legendaarinen kakkonen. Tämä on kaikkia rakastama mäntä. Ja sitten siitä kolmosta kiinni. Tämä moottorikin kasattu kohta, et sä puutuko loput. Nyt tähän niinku, tähän moottorin kasaukseen on mennyt niinku 2 viikkoa, se on tuon näköinen. Punilleen. Mitä se ollaan pelattu tässä? Eikö mä alkoin tämän jouluna? Jouluna kuin joulukuun alussa. Pari jaksoa työn välissä, no 2 viikkoa silti ollaan pelattu jo. Aika hyvin ollaan niinku... Sano, mitä sanonkin, että kanssa on niinku pari niinku juttua per jakso. Nyt just tähän loppuun laitetaan pari tämmöstä kiinni. Sieltä se pitää mun aamu saada tähän ite ainakin. Nimeltä vaikka monta TV:tä vielä. Nyt onko saattu auto tähän jaksoon, mitä ollaan tarvittu, haluttu. 4, joo. Mutta mä sain katsoa telkkaria sen verran, että äijä nukkuu pari 4 tuntia sitten, se ei vaan peli. Teille ei tee mitään näkemistä, niin palataan sitten huomenna taas. Ei tule tänäänkään toista videoa, kun ei ole mitään nyt intoa pelata jota, niin kuin mitään peliä, ei tule mieleen mitään pelaisin nyt. Joo, se on huomiseen ja hei hei. Toivon mukaan Jokke sitten ensi kerran ostaa killutko myytää. Joo, hei hei! Yeah.